Moikki, morjesta! Tervetuloa uudelle YouTube-videolle! Meikäläinen on hommauttamassa ihan jäätävän rouheen Defenderin. Tän esitteli viime videolla. Tällä videolla lähdetään käymään mekaanikon luona. Mekaanikkohan Bikefinin hyvä ystävä. Ihan tuolta ala-asteelta asti ollaan tunnettu, oltu itse asiassa samalla luokallakin. Ollaan senkaan rakennettu monta projektia, ajettu crossipyörillä, tehty kaiken näköistä ja touhuttu. Se tietää jotain tästä vehkeestä, senkaan ollaan puhuttu tästä, mutta se ei ole ikinä livenä tätä vielä nähnyt. Lähdetään katsoa se ensi reaktiot, että mitä se on mieltä. Ja yhdessä suunnitellaan tällä videolla, että mitä kaikkea me voitaisiin tähän Defenderiin tehdä. Tervetuloa mukaan! Nyt ruvetaan lähestyä mekaanikotallia. Katsotaan, onko se täällä. Katsotaan tänne eteenpäin. Siellä on ainakin sen komia kiesi. Eikä se on just lähössä. Tervetuloa konttorille offroad-autojen paratiisiin. Tässä on siis Mekatsone. Mikä mies? Mikä mies? Mies kuin mies. Niin. Bikefinin Mekatsu. Ei olla hetkeä tehty yhteisvideoita, joten mekaanikko ja Bikefin is back. Nyt on vähän järjemmät vehkeet. Kyllä. Mitä sä oot mieltä tällaisesta? Tää on aijaa eka kerta kun näet. Tää on yllättävän tyylikäs. On se hieno. Eikö se ole mitään muuta sanottavaa? Isommat renkaat ja vähän korotusta. Ei. Mut meikällä oli ajatus, että me voitais tänään vähän suunnitella, että mitä tähän voisi tehdä. Tehdään konkreettista listaa, lähdetään toteuttaa niitä, katsotaan mitä pystytään yhdessä tekemään. Kaikki rautaan liittyvähän meillä onnistuu itse tekemään. Mut sit kaikki muut semmoiset hipistelyt, niin niistä me tarvitaan vähän muitten jeesiä. Heillä on putkissa ruosta, pitäis poistaa. Siellä on jo pieniä juttuja. Alumiini tää kori, sehän ei ruostu. Mutta pohjassa akselit on ihan ruosteessa. Et me mietin, että niitä me voitais maalailla, hipistellä. Tuo pohja on massattu joku aika sitten. Tukivarret maalataan ja pulveri maalataan ne kiiltävän mustaksi. No missä me pulveri maalataan? Lappeenrannassa. Kyllä. Se on tää Veltek. Veltek. Imeikä puhalla. Kiesillä. Joo joo, kiesi. Jätkähän muuten vähän voisi pulveri maalata. Varmasti maalaakin. Sillähän on nyt isot uunit, mahtuu akselinkin maalaamaan. Kun tää on meikä käyttöauto, että missä välissä me ruvetaan akselit irti ja käytetään maalauksessa ja annetaan kuivua. Ja... Nehän on heti kuivat. Onko? Se kun pulveroi ja ne ensin meikko joku parikymmentä minuuttia, kun se on uunissa ja se on valmis. Oikeesti? Juu juu. No kauan me kestäis ruvetaan akselit irti tästä? Pari tuntia. Se voisi olla ihan hyvä juttu. Kartaan irti ja tukivarret ja sit se on iskarit irti. Kyllä. Mutta eikö ole aika semmoinen niinku sodanajan vehe? Nykyaikaisen sodan vehe. Mieti, jos nyt syttyy sotaan, niin tää lähtee rintamalle. Tää lähtis oikeesti. Minä sanon, että tuolta otettais jostain ylempää johtoportaasta yhteyttä meikäläiseen, että annapa se Defenderi käyttää. Että me tarvitaan sitä. Ja se on ihan fakta, että tämähän lähtis. Ja tuohan tosi karmea tää lavan sisuusta. Tää pitää vetää ihan Raptorilla mustalla. Onhan tää lava niinku aika lyhyt. Kyllä ne rossipyörä menee. Tai kaksikin. Menee se, kun heittää tätä kalaja auki ja sit siitä ynnää sen kiinni. Jättää tätä kalaja vähän bulvaanisti auki. Kulmit tai ehkä menee. No ei mene millään. Tähän ees mene Samurai 57. Onks sulla rossikuumeet? Oh. Minullekin. Ihan koko ajan. Meikällä on ihan järkyttävä rossikuume. Mä yksi päivä näin unta, että meikä osti 4 rossipyörää. 4? Joo, me käytiin ne tälle vielä hakemassa. Aika alfa toiminta. Mä en sano, että toi saattaa perustua tosi tapahtumia tulevaan elämään. Eiks unet aina perustu johonkin? Ennen unia. Niin, ennen unia. Mutta ei nyt varmaan ihan 4 tarvii. Eikä kummallekin ne yhden alkuun riitä. Nääkin pitäisi teipata silleen, ettei nää erotu tämmöstä kromit täältä. Ja tästä tehdään niin yksivärinen kuin mahdollista ja se väri on aika helppo. Sitä ei kerrota vielä. Ei oo oikeet lukkovanteet. No mitkä ne on? Ne on tämmöset koristekehät vaan. Vähän niinku mun vanteessa. Mut eihän se haittaa. Ei, hyvän näköiset. Tämähän ei offroad-auto ookaan. Hyvän näköisethän ne on. Tämähän on militeriauto. Niin, totta. Mut tiedätkö mitä? Me ajattelin vaihtaa tuohon vanteet ja renkaat. Vähän semmoista matalaprofiilisempaa rengasta siihen ja isompaa vannetta. Se olisi niinku semmonen tavoite, mutta katsotaan saadaanko onnistumaan se tavoite maaliin asti. Siihen joku 17 tuumanen vanne. Me mietin 17. Me haluaisin isommat. Jotku 20. Niin, no sekin. Kunnon alupallot ja sitten, että renkaan profiili tän verran. Ja sit vanne olisi itsessään tähän asti. Niin sit tulisi todella niinku rouheen näköinen. Ja sit mä luulen, että tätä kumipinta-alaa kun on näin paljon, niin se ravistaa myös enemmän ajaa. Täällä pystyy työntää 130 motorilla ja tää menee kuin juna. Mut 80 tää vähän ravistaa. Kyllä varmasti nuo kaikki vanteet tekee sen. Hyvännäköiset sakkelin kiinnikkeet tuskulissa. Kato, kun on sakkeli löysällä. Tää on ihan irti.
Se on niinku kunnolla vety tää runko. Äijä vois vetää meikäläiset tuolta suosta pois. Eiks me tähän vinssi laiteta? Kyllä tähän ehkä pitäis vinssi laittaa. Mut onnistuuko se vetää tuonne kilven taakse piilo? Kilpi pitää vaan siirtää. Onnistuu. Silleen, että tässä olisi pelkästään se vinssi niinku aukko tuossa kilven kohdalla tuolla. Tai jotenkin tuonne alle, että se ei niinku näkyisi. Sinnehän se mahtuu. Tiellä on tilaa tuolla. Puskurin taakse. Eli tällaista oli niinku ajatus. Ei nyt mitään tollasia maskeja, mutta siis toi vinssin suhteen, että se on niinku tossa. Joillainhan on semmosia hervottomia puskureita, missä niin, on tässä semmonen hervottava. Jos löytyis jostain semmonen siistin näköinen, just mikä tuossa kuvassakin oli. Kun tarkoitus ei ole tehdä tässä mitään safariautoa, että tää pitäisi pysyä tämmösen mahdollisimman kliininä. Mä haluaisin tänne vähän niinku jotain ledisysteemeitä ja katolle tottakai. G-Mersuus on aika hienoa, semmosia niinku, missä on tää reunassa ne ledit. Semmoset niinku parkkiledit koko ajan päällä. Niin jotain sen tyylistä. Me haluu tehdä tässä enemmänkin semmonen kliinin, mut myös, että täällä pystyy lähteä harrastaa teikäläisen kanssa semmoset makkarapaista offi. Eikä välttis ehkä mitään kunnon snorkkeleitakaan. Pelkkä snorkkeli tekee sit heti silleen, että onks tää kuin safarivehe. Niin, kunnon offipeli. Oven tiivisteitä, kaikkea tällaisia perusjuttuja pitää vähän fiksailla. Tää on tämmönen pikkuprojekti, että pikkuhiljaa aina kun kerkiä ja teille tuun dokumentoimaan kaikki sitten. Onhan se heti paljon nykypäiväisempi kuin se vanha. Se vanha oli oikeesti aika ryöttävä. Tässä on niinku oikeesti kunnollinen penkki. Onks se hyvä olla? On tää yllättävänkin mukava. Pitäisikö jätkä lähteä käymään pikku testiajo? Käy vähän koittamassa. Älä nyt lähde mitään ihan hirveetä enskaa vetää sille. No en. Se itse asiassa heittää ton vikatilan päälle, kun siinä on paras hälytin. Tässä on siis tämmönen ihan todella nihkeä hälytin. Tää meikäläis rupes tuossa autotallis huutamaan ja meikäliski yöllä hirveen ressi. Nyt. Muutenkaan mennä vaan. Vamos! Valot tuolta päälle ja... Pitihän se arvata, että täällä on vähän tämmöstä niinku enskan puolessa settiä täällä takamaastossa. Niin mekaanikko lähtee saman tien testaamaan, että minkälainen tommonen on ajaa maastossa. Yllätyitkö, että se on rymyä tuolla noin? No en. Minä en ainakaan yllättynyt. Siinä on vähän niinku kitkalukko, mutta se ei ole kuitenkaan. Se on semmonen luistoissa järjestelmä. Niin täällä on ihan yllättävän hyvät popit. Tuolla on kato diskantit tuolla alla. Tai siis diskantit kuin subbarit. Annahan valtaisen puhelin, niin onko se mankka päällä? Valtakulma luotti meikäläisiin. Ai tohon ajoa. Oli niin varma. Oli niin harstailla joo. Harstailla. Se oli varmaa tekemistä. Mut sinä et osaa ajaa. No en. Sinä osaat vaan rakentaa. Niin jo. Sen takia tuokin on myynnissä. Niin. Mennään kohta siihen. Jätkähän itse offimiehiin. Henki ja vereen. Otetaan pientä semmoista ääninäytettä, että miten tämmönen vehe soi. Miten muuten tuolta puuttuu kaiuttimet? Kun siinä on diskantit ja sieltä puuttuu ne. Oho, tuon mutta puuttuu ne. Nehän pitäis käydä hakemassa jostain. Juu. Ei se hullumpi ole. Tää on kova. Let's go. I'm here to live life now. I hear the whispers that I'll never make it. When the crowd behind me, please pipe it down. I've been crying for a while now, but I don't intend. En oikein tiedä, miten tämmösten jälkihifien pitää soida. Ei oo mikään ihan paska kuitenkaan, mutta ei varmaan mikään ihan paras mahdollinenkaan. Pitää niitä kattoa ainakin jonkun kanssa. No niin, me katsomme. Nyt me aion vettää sun turpaa. Raskas sarja. 84 kiloa. Hyvänä aika, sä oot painava vie. Meillä on niin paljon... En edes jaksa nostaa sinut! Siis mikä tää on? Tää on nauhaa hiomakonaa. Onks tää niinku uutta partsia? Tää on aika rauha. Tosta noin lukko auki ja niin pystyy vähän sormenpäitäkin niin pyörittelee mihin haluaa. Tää on aika kynsiviila. Kato miten loppuunsa niin äänetön ja sitten tuota, ei tuu kipinöitä. Mut tää on jätkän talli. Se on niinku konttori, paratiisi. Konttori siellä se on. Kotariaikoina tehtiin paljon videoita täältä. Nyt on siirrytty vähän järempiin laitteisiin ja kummallakin on vielä hirveet rossipyöräkuumeet. Et katsotaan niitä jossain kohin, mutta ei nyt ehkä kuitenkaan muutama video ole tulossa vielä rossipätkiin. Laitaanko tää ulos ja katsotaan miltä tää jätkän vehe näyttää. Paljon kotosampi härveli. Mennään veneestä.
Tuo on lavan verran lyhyempi tuo minun auto. Tässä me huomataan näiden autojen niinku eroa. Mekaanikolla on ihan hirvuttoman kokoiset renkaat tossa. Meikällä on vähän semmoiset inhimillisemmät kunnon nappulat siinä. Ja minkälaista ajoa tämmöisellä ajetaan sitten? Sunnuntaisin kaupungissa. Satamaan jäätelölle. Tämähän on vain kilpailukäyttö. Leimattavissa olisi, jos jaksaisi leimata. Mutta ei varmaan näillä renkailla leimalle mene. Ja kaiken... Ei aivan näillä renkailla. Kaikennäköistä muutakin pitäisi tehdä. Jätkä kiertelee ympäri Suomea offitapahtumia. Offroad suunnistusta ajetaan. Ootko miten pärjännyt niissä kisoissa? Vaihtelevalla menestyksellä. Että ollaan oltu siellä top 10 ja sitten ollaan paras sijoitus tänä vuonna ollut kolmas. Ja... Se on ihan hyvin jo. On. Siinä mielessä, että työ ihan niinku hupihommana tätä olette tehnyt ja kyllä. Sanotaan, että ette hirveän kauan. Kyllä, se oli mahtavaa päästä podiumille kerrankin. Että siinä oli paljon tuuria, mutta... Luetaan karttaa ja katsotaan, että missä on rasti ja ajetaan siihen rastin luokse. Otetaan kuva siitä rastista ja sen jälkeen sitten seuraavalle rastille. Paistellaan vähän makkaraa ja viihdytään siellä välissä. Ja vai onko se ihan se hirveätä rummutusta? Siinä ei hirveästi kyllä, niinku siellä makkarat paistellaan ja kahvit juumaan. Ehkä semmonen voi sit saas olla upotettuna siinä. Tohon on tehnyt reijän, upottanut tollaset tohon. Minulla oli ajatus tehdä tähän niinku takaputket tänne. Tää koppa ei kiinnittäisi mitään. Kiinnittäisi kaikki siihen ulkopartsiin, mitä siinä on kiinni. Mut koko ero on hervo. On. Saman korkeitahan ne on. Mekaanikolla on turvakaaret tossa. Siellä on eessä ja takana vinssit. Se on tehnyt tohon kaiken näköistä. Siinä on uudet renkaat, uudet vanteet. Sitten on tehty niinku konepaikkainen käytännössä noihin kisoihin. Vähän parempaa iskunvaimenninta. Ja... Uusin päivitys taitaa ja kallein on iskarit. Niin tällä hetkellä joo. Tänä kesänä tuli nyt nuo uudet iskarit. Niin... Mitä tommoista maksaa? Noin 2 000. Harrastustoiminta. Tässä oli kemppilukko ilmeisesti tossa perässä. Joo, takana on kemppilukko ja edessä on kitkalukko. Se äsken, kun se tuli tuolta mäestä, niin se vähän vemppasi eturin. Voisi se siihen sanoa jotain? Vemppas. Se teki tämmöstä liikettä. Nyt en osaa sanoa. siis joo joo. Onko sillä jotain rikki taas? Ajetaan vielä tulos. Niin jo. Eikö nää ole painesäiliöt vai mitkä ne on? Jotkut öljysäiliöt on ja sitten täällä on säädöt näissä. Ja niin, eli siinä on ihan klikkisäädöt. Ja... Joo, samanlaista kuin rossipyörässä. Vähän kasvustoa siellä. Se voi olla äkkiseltään jotain mäntyä tai etkä se ole käynyt jonkun mäntymetään sajelemassa? En. Omilla mailla? Luvan varaisilla mailla. Suljetuilla alueilla? Kyllä. Lisävaloa sieltä löytyy, snorkkeli, mikä ei varmaan ole käytössä edes, vai onko? On se käytössä. Eli täällä voi uija veessä? Voi. Sisäpuolelta offroad-miehet on yleisesti aika alkoholisoituneet, niin kuin tämäkin kaveri niin. Tässä. Ihan pulsuja. Mitä mittareet nämä on? Lämpötilaa, öljynpainetta ja lataus. Ralliratti siinä, kuppipenkit, mitkä on ilmeisesti kuka verhoilla? Oma äitini. Aika hyvä toiminta. Niitä pitäisi vaan vähän entrata, kun ne on vähän mennyt huonoa kuntoa tässä käytössä. Niin ne rupeaa vähän ehkä repeille. Ne on kokenut kovia. Täällähän on toi takapenkki. Pystyt siellä mennä sinne niinku penkille ja näyttää, että miten siellä on tilaa hengata. Yleensä vinssimies kisoissa istuu tuolla takana. Sen on helppo sieltä hypätä pois. Tää on oikein viihtyisä paikka. Kisako kestää 20 tuntia ja istut 20 tuntia siinä, niin voi sanoa, että on aika niinku... Hapokas toiminta. Ei ne tuu niin kauan siellä ikinä istuma. Meinaatko? Aina sen verran ollaan jumissa. Et. Niin, että se joutuu hyppiä tuolta vinssille ja kyllä. Sitten takas kyytiin. Ja... Sulla on komea tarra tuossa turvakaarassa. Se on ollut jo pitkään siinä. Mahtavaa, se on pysynyt mukana. Joo, melkein se vaatisi uutta jo. Vähän kulahtanut. Saat semmosen kyllä. Mahtavaa. Härskin näköisiä. Härskin näköisiä? Mm. Tiedätkö me katsone, mitä meikällä täällä on kyyissä? No en tiedä. Voisit se veikata? Varmaan polkupyörä. Ei, miten miksi meillä olisi polkupyörä täällä mukana? Minulla ei ole sinulle mitään semmoista hirveät yllätystä, mutta minulla on perinteistä makkaraa. Sitten vähän vissyä. No niin. Meidän pitäisi paistaa nää. Sinulla on ilmeisesti kaasukrilli täällä. On. Pitäisikö se lyö tuli? Aikoihin käytetty, että semmonen homepesäke ja ties mitä lintuja ja rottia siellä on. No jos siellä on rottia ja lintuja, niin ei käytä myös siinä. mitä siellä on. Ei pahaakaan. Meillä on näitä alustoja täällä kyllä lisää. Pitäisikö paistaa tommosen alustalla? Juu. Meillä on uusia tuolla. Vähän putsiskliinis vaan tosta noin. Noniin, hei, vetää putsiskliinis sieltä. Millähän sen putsaisi? Siis mitä siellä teet? Sytytään rilliä. En oo kyllä ikinä nähnyt, että kaasukrilliä tolleen sytytetään. Joo, siinä on vähän kipinä hukassa. Vähän se oot se taas. Hyvin lähti. Joo. Otetaan roskat pois. Hey, ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Mitä sä oot hakanut tällä? Pystyykö tää tehdä makkaroihin viilla?
Ei pysty. Ei pysty, miksei? Ei pysty. Meinaatko, että tää on niin saastane? Me veikkaat, että se on niin tylsä. Mut täällä karheammalla puolella on tämmönen hirveä sahalaita. Mulla on tämmönen ihan oikee hygieniapuukkokin. Hygieniapuukko? Niin. Ja sekin on joku ihan iäikuinen vanha mora. Millä vaukeen moraan? Onko sä terävä? No en tiiä. Tää on ihan viimeiset. Sä oot tupeessa semmonen makkarapuukko. Ai et. Siis täältä löytyy meikäläisen vanhan defun puskuri. Kuulemma, jos ryttään ton, mitkä on tällä hetkellä paikallaan, niin mekaanikot löytyy täältä halvalla varaosia. Tää on kyllä ihan pommin näköinen. Sitten täällä on vähän renkaita ja täällä on sitten tämmöstä niinku puutarhajätettä. Pitäisikö meidän laittaa nyt tänne sun viimeisen päälle grilliin vähän tätä kyrsää tuli? Mä annan mennä vaan. Tää varmaan lämpee tossa. Kauan sä oot ollut vuokran tässä? 6 tai 7 vuotta. Aika rientää nopeasti. Sulla on tässä niinku matkan varrella, sä oot vähän niinku sisustanut tätä piha-aluetta omalla tyylillä. Täällä on merikontti ja on rengassarjaa ja... Sä oot tehnyt tästä semmosen kaatopaikan tästä piha-alueesta. Tää on ihan karseen näköinen. Karseeta paskaa kyllä. Sä oot tuhonnut tämän tiistin metsän, mikä tässä on. Sä oot ajanut maasturi pitkin mettiä ja mekaanikko on semmonen ympäristön paskaa. Ja ei nyt oikeesti. Tää on mahtavaa, että täällä on saanut harrastaa ja myökin ollaan saanut täällä touhuta. Ja ollaan kuule useat päivät vietetty täällä. Ja tullaan viettämään. Meikällä on pientä osalistaa nyt tuohon autoon. Pitää yliteipata, virittää moottoria. Otetaan sit vähän voimaa ja mustaa savua. Sit akseli ja tukivarsien maalaus, mistä puhuttiin aikaisemminkin. Samalla tsekataan, että mitä muuta siellä on. Onks kaikki tikissää. Sisustaa äänentoisto, sinne pitää tehdä päivityksiä. Vinssi, sivuhelmoja vähän katsotaan, että pystytäänkö me noille ulkohelmoille tekemään, mitkä on nyt turkkipellistä, niin niiden tilalle sit jotain. Renkaat ja vanteet, eli tohonhan pitää saada hervottomat alupallot alle. Sit se oikeesti rupeaa olemaan sitä, mitä meikäläinen haluaa. Joten jos tällainen projekti kiinnostaa, niin ota ihmeessä seurantaa tää kanava. Ruvetaan tekemään jokaisesta videoa. Minkälaisia mietteitä jätkällä herää? Olisiko tossa semmonen, että siitä ruvetaan saamaan semmonen, mikä halutaan? Kyllä vain, työtähän siinä on, mutta kyllähän siitä selviää. Täällä on hyvännäköistä makkaraa. 18-vuotiaan meillä oli semmoista turbokorolla. Siis mitä turpea, niin se oliko siis... Meikähän mekaanikko, me ollaan ajettu kaiken näköisinä paskamatkaimilla nuoruutemme. Meikällä oli semmonen etuveto korolla ja mekaanikolla oli sitten semmonen äitin Toyota Avensis. Ja me aina lainattiin sitä ja sanottiin, että tää on ihan nätisti ja kaiken maailman, mutta paskan verran painettiin tuon sähkölinjoilla 80, niin semmoista pattikumpua ja ajettiin pitkin ojia ja vedettiin asfaltia. Sillä on käsijarruja. Se oli niin mulvaa niin toiminta, että ei vielä tänäkään päivän tiedä, mistä ne kaikki naarmit ja ne on tullut yhtäkkiä siihen. Pitäisikö meidän hommata, että kun kunnon paskaa autot, muutama sata se auto, täällä kunnon romuralli jossain montun, niin... Se voisi olla. Vähän olisi jees. Tänne YouTubeen kuvataan video siitä. Mitä olette mieltä? Laitahan kommentti alas. Kato nyt kenkiä. Hyvin laitettu jälkeen. Milloin sun katki jalassa? Keskellä on hyvä näkää kesää. Siis, nyt luikis. Sä oot kyllä sellainen puliukka. Tää video aika päättää. Nähdään seuraavalla videolla. Ja seuraava video, mikä tulee Defenderistä, niin silloin ruvetaan jo laittaa sitä minttiin. Palataan. Se on moro.